Sumusalo, Sorsa laitapakkina, Heikkilä ja Lindström toppareina. Keskikentän kolmikon muodostavat Schüller, Perovuo ja Mattila. Laidoilla Zeneli, Alho ja kärjessä Mikael Forssell, jolla 4 maalia tehtynä tämän kauden aikana. Ottelun tuomarina toimii Denis Antamo, Jan-Peter Aravirta ja Jukka Honkanen avustavina tuomareina. Veikkausliigan 12 ottelukierros ja se tietää sitä, että toinen kolmannes käynnistyy. 5 pistettä joukkueiden välinen pisteero tällä hetkellä ja HJK lähtee välittömästi punaisessa paidassa pelaava Interin päätyyn. Touko Tumanto omituisessa paikassa puolustajana joutuu heti vaikeuksiin. Siinä Alho saa pallon, rankkari pilku. Heikkilä vasemmalla, Bauman on vastassa, Bauman puolustaa erittäin löysästi ja taas tullaan, päätyy, nyt Zeneli odottaa palloa siinä keskellä, Mattila! Ja siellä on maalintekijänä Sakari Mattila. Hieno pusku, rauhallinen ohjaus, pallo maaliin, Sakari Mattila maalintekijänä. Todella hyvä ja hän nousee keskikentältä aivan oikea-aikaisesti tuohon tilanteeseen ja päämaali on hänelle harvinaista. Antti, mitä uskot, tekeekö Inter jonkun muutoksen, koska kyllähän nyt oikea puoli vuotaa, kuten nähdään. Jos ajatellaan tässä, että Sumusalo on tämän maalin syöttäjä ja Dua on se pelaaja, joka pelaa Sumusaloa vastaan. Hänen tehtävä olisi ottaa Sumusalo silloin kiinni, kun Tumanto ei pysty. Ja tässä taas Aspegren pienikokoisena pelaajana joutuu epätoivoisen tilanteeseen, koska 21 minuuttia on pelattu ja 1-0 tilanne. Se tulee erittäin vaarallisesti ylärimaan. Forssell puskee, pallo edelleen pelissä. Siitä pääsi Zeneli yrittämään ja uutta tulee. Ja Vaanen käsien kautta Heikkilä puskee ja 2-0. Joo, siinä oli hyvin tsempattu loppuun asti tilanne, aina vaan pallo oli ilmassa ja HJK oli vahvempi noissa pääpalloissa myöskin ja työ palkittiin, mutta kyllä Interin pelaajissa näkyy sellainen intohimo, tahtotaso ei ole ihan parhain. Maali on 23-vuotiaan toppari Tapio Heikkilän ensimmäinen klubimaali. Olihan se lähellä jo pari kertaa, mutta tässä oli se viimeinen purun paikka ollut. Inter häviää nyt järjestelmästi kaikki pääpallot. Kyllä, ja Heikkilä puskee jo tämän ylärimapallon tässä alkuvaiheessa, että se vartiointi ei myöskään onnistunut. Et kyllä se aika monta kertaa pomppii ennen kuin... Perovuo puolustaa erittäin kurinalaisesti ja samalla Mattila saa kovan tärskyn. HJK hyökkäys kuitenkin jatkuu. Alho, loistava syöttö ja sitten on Zenelin paikka. Mikä maali, maalintekijänä Erfan Zeneli ja se oli Mikael Forssellin loistava oivallus. Tällaisia maaleja nähdään vähän. Hyvä takavasara syöttöä, Zeneli täysin vapaa ja hyvä sijoitus alanurkkaan. Nyt ei voiko sanoa, että peli käy. Ja jos Inter ei tee mitään, niin se voi heittää pyyhkeen kää. Kyllä, jos tällainen peli jatkuu, niin tästä tulee lukema. 26 minuuttia ja tässä näin Forssell aivan loistavasti 2 Interin pelaajan välistä. Siinä taitavat olla Tumanto ja Diallo ne pelaajat tässä näin ja portti on auki. Tervetuloa kylään. Zeneli ja 3-0. Tässä oli kiva nähdä tämä Nikolai Alhon hyvä syöttö Forssellia kohti ja pieni takavasara ohjaus ja Zeneli varmaan viimeistä. Zeneli on elämänsä vedossa. Yleisö oli ainakin hyvin mukana siinä tilanteessa. Nyt on Forssell keskellä kyttäämässä. Tässä on kuitenkin Zeneli ja takaa tulee Nabuju. Se on pilkku. Nyt se pilkku tulee ja Nabujulle varoitustilanteesta vielä kaupan päälliseksi. Puoli tuntia täynnä 3-0 ja rankkari HJK:lle. Mikael Forssell vastaan Magnus Bane. Ja Bane pääsee näppäineen väliin, mutta pallo menee kuitenkin verkkoon saakka 4-0. Forssellin 5. maali tällä kaudella. Hän on maalintekijätilaston 2. Joo, kyllä klubille nyt hatunnosto. Tämä 30 minuuttia on ollut aika tehokasta ja se, että millä Inter tästä nousee peliin mukaan vielä edes jollain tavalla, koska se vaikuttaa sitten tuleviinkin peleihin. Ei nouse millään. Ei millään tähän otteluun voitosta, mutta tarkoitan, että pystyykö he pelaamaan tasapäisesti tätä ottelua. Siis tähän mennessä, kun 41 minuuttia on pelattuna. Ja nyt on hieno paikka Nabujulla. Hänen puskunsa menee kuitenkin ohi maali aikana. Kierteinen pallo siihen mukavasti maalin edustalle ja Paajanen jatkaa, mutta onnikin on HJK puolella tilanteessa. Sirbilaitse hakee laidalta pallon ja nostaa suoraan pystyyn Nabujulle ja sitten viuhahdetaan jälleen. Kyllähän tämä nyt on nähty jo. Joo, viime ottelussa oli valitettavasti sama tilanne ja nyt taas taisi tulla tonni sakkoa viimeksi. Niin, edellisestä tuli tonni sakkoa ja HJKhan haki siltä edelliseltä sankarilta sitten sitä
tonnia takaisin, mutta... Tää on sääli, No joo, ja eikä tässä nyt... Ei tää nyt kovin hauskaakaan. En tiedä ketä tää naurattaa, mutta... Lindström näyttää jo, että tänne. Niin, Lindström veti sen edellisen pystyyn. Joo, hän ei antanut paljon mahdollisuuksia. No niin. Ristivyö siihen pysähtyy tämä riemu tällä kertaa. Sitten ihan väärin muista, niin hän on käyttänyt tällä kaudella 18. Taisi olla viime kauden numero ja nyt on Alholla paikka tehdä 5-0. Ja Nikolai Alho tekee ensimmäisen klubimaalinsa. Joo, meinasin sanoa, en kerennyt sanoa ennen kuin nähtiin. Hänellä on nämä vauhtit tavaramerkkiä. Se on tosi upeata katsottavaa ja tosi hyvin. Nikolai näytti nopeutensa, irto hyvin ja viimeisteli hyvin. Eli taas voi kysyä Interin puolustuksesta. 63 minuuttia 5-0. Tulosvedossa kertoimet kasvavat huminalla, jos lisämaaleja tulee. Tyly viimeistely. Nikolai Alho, ensimmäinen HJK-maali liigassa hänelle. Joo, ja hienosti Nikolai lähti tuohon tilanteeseen ja siinä kyllä hän on paljon nopeampi. Kuntoon ja pitäviksi sunnuntain mypapeliin. Sirbilaatse irtaantuu vetopaikkaan ja yrittää chippiä. Näkee, että Valleen on ulkona maaliltaan, mutta se ei ollut kunnon laukaus eikä se ollut kunnon Ceneli jatkaa Sumusalolle pallon ja Sumusalo leikkaa nyt keskelle. Perovuo olisi siinä taustalla erinomaisesti. Tässä on kuitenkin Robin Lod. Lod liukastelee, pystyy syöttämään Forsellille. Forsell taaksepäin Ceneli ja Cenelin. Se oli sijoitusyritys, se epäonnistuu. Se on vastannut huutoon, on pelannut mainion pelin. Joo, ehdottomasti ja näyttänyt, että pystyy pelaamaan tässä joukkueessa. Ja nyt on paikka Gruborovic. Vallenin loistava ulostulo. Aivan oikea-aikainen ulostulo. Tässä nähdään, mitä Ville Valleen on HJK:lle. Usein aikaisempinakin vuosina hän tekee 1 tai 2 mieletöntä maalipelastusta. Sitten Perovuo tulee paikalle ja nostaa pallon keskialueelle. Ceneli tulee taustalta mukaan. Alho toisella laidalla täysin vapaana. Aspegren Alho jälleen vastassa ja siitä tulee vapari ja nyt Aspegrenille tulee keltainen kortti. Toivottavasti Alho ei loukkaannut pahemmin tässä. Siinä oli hyvä nopea vastaisku, siinä tuli 3-2 tilanne hoijaa ja toki tietysti joukkue muuttuu, kun tulee... Ceneli heiluttaa sivuverkkoon. Tulee sairaslistalta pelaajia, niin se muuttuu. Ja taas jaksaa Ceneli juosta ja ohittaa siinä hienosti Nymanin sen jälkeen. Oi. Sen jälkeen menee Gruborovic vipuun ja yleisö on villinä tämän jälkeen. Hieno veto. Joo, ja hyvät harhautukset. Ja nyt niin kuin on nähty tässä viime minuuttina, hän ei enää turhia syöttöä anna nyt. Nyman syöttää Alhon vapaaksi ja Alhon mahdollisuus tehdä toinen. Ari Nyman poikittaisyöttö oman puolustuksen alapuolelle Nikolai Alholle, joka saa nautiskella numeroiksi 6-0. Alho on tehnyt 2 viimeistä maalia tässä ottelussa. Syöttäjänä kokenut Inter-ikoni Ari Nyman. 88 minuuttia ja 6-0. Alho ainoa 2 maalin mies. Pitää kai lisätä toistaiseksi. Tästä lähtee tämä syöttö. Tällä toisella puoliajalla Robin Lod antaa taustatukea ja Dennis Antamo tämän ottelun erotuomari viheltää pelin päättyneeksi. HJK murskaava näytös on päättynyt. Se on päättynyt numeroihin HJK 6, Inter 0. Mattila, Heikkilä, Ceneli, Forsell ja Alho kahdesti.